Mä oon Henriika ja tässä on Astrid. Tällä kertaa me vinkataan teille kirja, josta mä itse pidin tosi paljon, eli fantasiaseikkailu kirjojen tytär. Tämän kirjan päähenkilö on orpotyttö Elisabeth, joka on kasvanut suuressa kirjastossa. Elisabetin suurin haave on kouluttautua kirjojen vartijaksi, koska tämän kirjaston kirjat ei ole ihan mitä tahansa opuksia, vaan jotkut niistä on jopa vaarallisia. Ne kirjat kuiskuttelee kutsuvasti, laulaa itsekseen lauluja ja saa välillä raivokohtauksia, Kaikista vaarallisimmat kirjat on suolaan pakattuina maanalaisissa holveissa. Eräänä yönä Elisabeth herää ja huomaa irtipäässeen loitsukirjan muuntautuneen hengenvaaralliseksi malefiktiksi. Se loitsukirja on siis ottanut uuden muodon ja uhkaa suunnata lähikylään tapaakseen kaikki siellä olevat ihmiset. Elisabeth saa kirjan pysäytettyä, mutta siitä ne ongelmat sitten alkaakin, koska Elisabetia syytetään tästä tapahtuneesta ja hänet vaaditaan oikeuden eteen. Nuori velho Nathaniel lupaa yhdessä silaspalvelijansa kanssa kuljettaa Elisabetin oikeuden eteen. Elisabetin ei auta kuin suostua tähän järjestelyyn, vaikka hän ei luota Nathanielin pätkääkään, eikä silas, joka sivumennen sanoen sattuu olemaan demoni, vaikuta yhtään sen luotettavammalta. Melko pian käy selväksi, että Elisabet ja oikeastaan koko maailma on vaarassa. Ikivanha salajuoni ja sen toteutumista edistävät henkilöt uhkaa kaikkea tuttua ja hyvää, ja Elisabet päätyy väistämättä mukaan tilanteeseen. Tässä kirjassa riittää tapahtumia, jännitystä, tässä on ripausromantiikkaa ja aivan loistavia hahmoja. Elisabeth on ihan loistavan määrätietoinen ja vahva henkilö ja erityisesti demoni Silas ilahdutti mua läsnäolollaan valtavasti. Kirjojen tytär noudattaa melko perinteistä fantasiakirjan kaavaa, mutta siihen kirjoitettu tarina ja hahmot on kuitenkin niin mukaansa tempaavia, että sen kirjan lukee ahmien, eikä se pieni ennaltaarvattavuus haittaa ollenkaan. Tämä on maaginen kirja kirjoista, kirjastoista, hyvän ja pahan välisestä taistelusta ja siitä, miten kaikki ei aina ole niin mustavalkosta. Suosittelen tätä ehdottomasti kaikille fantasiapaneille ja sellaiseksi pyrkiville.